siitä, kuinka se on mennyt, mutta siis Suomeen romanit on tullut noin 516 vuotta sitten, ja meidän historiasta voi sanoa sen, että se on ollut niin kuin, ehkä ihan sieltä alkuajoilta, sieltä Intian ajoilta on ollut todella synkkää, niin kuin monivaiheinen, että esimerkiksi romanien kiertolaiselämää paheksuttiin, ja kun Suomi oli esimerkiksi Ruotsin maan alaisuudessa, niin siellä oli ihan laki, jonka mukaan niin kuin romanin miehiä ja sai hirttä ilman oikeudenkäyntiä, ja naiset sekä lapset ajaa maapakoon. Ja romaneilta evättiin myös niin kuin perusoikeuksia siten, että terveydenhuolto, että meille ei kuulu terveydenhuolto, eikä niin kuin haluta esimerkiksi kuolleita kirkon hautuumaihin tai kirkon niin kuin alueelle, eikä myöskään niin kuin romanilapsia suostu kastamaan kirkossa. Että periaatteessa kaikki tämmöiset niin kuin traditionaaliset niin kuin tämmöiset tavat ja niin kuin tämmöiset, mitkä liittyy siihen romaniuteen, niin niitä periaatteessa evättiin meiltä tosi paljon. Tuo on tosi kauhea, että silleen miettisi, että jos joku voisi tulla nyt mulle sanoa, että hei, tiedätkö mitä, mä pistän sut nyt hirteen. Että vaikka sanoit, on vaan noin, mutta jos oikeasti jää miettimään, että millaisessa stressin tilassa joutuu jatkuvasti olla, että jos joutuu miettimään oman hengensä tai niin kuin, oman naisen ja lasten niin kuin, eteen. Milloin toi saatiin muutettuun, että okei, hei, nyt tästä päivästä lähtien ei saa nyt vaan randomisti hirttää ihmisiä? Se tuli, en nyt muista ulkoa, mutta olisikohan ollut joskus siinä 50-60, tai olisikohan ollut jopa niin kuin vähän ennen 70-lukua. Periaatteessa silloin, kun Suomi itsenäistyi Ruotsin vallan alta, niin ja silloin romanit sai myös niin kuin ne perusoikeudet, kansalaisuuteen, niin silloin periaatteessa, se periaatteessa niin kuin vähän niin kuin raukesi siihen, jos näin voi sanoa. Joo. Ja silloin siinä 70-80-luvulla vasta romanit alkoi saamaan ensimmäisiä asuntoja, niin se on esimerkiksi yksi syy, miksi niin kuin romaneitten niin kuin tuo koulutuksen taso on niin kuin paljon heikompi kuin esimerkiksi valtaväestöllä. Vaikka me ollaan täällä asuttu 516 vuotta moniin sukupolviin saakka, niin se koulutuksen taso on vasta nyt viimeisen niin kuin 20 vuoden aikana lähtenyt niin kuin nousuun, koska silloin on ollut niin iso merkitys, että ei ole ollut omia asuntoja, joista käsin käydä rauhassa töissä tai opiskella siellä koulussa. Ja sitten ne ammatit, joita romanit silloin teki kiertävänä aikana, niin nehän on periaatteessa nyt jo pois niin kuin meidän keskuudesta, että kaikki käsityö ja hevosjutut ja tämmöiset, että mitkä oli silloin ihan oli arkipäivän, niitä ei enää ole. Niin. Ja se antoi sitten tietynlaisen myös aseman myös ehkä, niin kuin, että jos niin kuin romanitaustaiset henkilöt osasi jonkun tietyn asian tosi hyvin ja yhtäkkiä sille ei enää mitään merkitystä. Musta tuntuu, että toi tapahtuu silleen myös meillekin, kun nämä kaikki koneet vie meidän käsitaidot, tiedätkö? Mut toi on semmoinen asia, minkä kanssa me myös kamppaillaan. Mä voin kuvitella vaan, että niinku, miten sitten kuitenkin niinku, toi on vaan tosi niinku vaikea sisäistää tai silleen niinku ymmärtää, että miten me ollaan. Kun aina mietitään, niin kuin bangladesilaiset aina miettii eurooppalaisia tosi niin kuin sivistyneenä ja tällaisena, että ei toisaan kuulosta yhtään sivistyneeltä. Et se, että, niin kuin, että okay, kielletään kirkko ja näin, niin toi on mun mielestä tosiaan silleen väärin. Mutta toi hirttämisjuttu, niin kuin, kuinka paljon sitä käytettiin? Onko sulla jotain dataa tai tietoja? Tai mä uskon, että ehkä niinkään niin kuin Suomessa ei sitä niin tapahtunut niin paljon, mutta kumminkin olen kuullut, niin kuin, että sitä on tapahtunut, mutta sitten taas niin kuin siellä Ruotsin puolella sitä tapahtui niin kuin huomattavasti paljon enemmän kuin Suomen puolella. Ja niin kuin esimerkiksi siinä kiertävänä niin kuin aikana, esimerkiksi niin kuin, kun romanille ei ollut itsellä pysyviä omia asuntoja, niin mentiin niin, kuin niin sanotusti ovelta ovelle, että hei, voidaanko maksaa, antaa koruja, tehdä töitä sen yösijan eteen. Ja sitten monesti, niin kuin, jos romanit sai niin kuin sen yösijan jostain talosta tai ihmisiltä, niin sanoit, että joo, mutta ehtona on se, että romanikieltä ei puhuta. Eli romanikielestä tuli salakieli. Romanikieli niin sanotusti evättiin meiltä. Ja se on yksi suuri, tai sen takia on yksi suuri, tämä on yksi suuri syy siihen, miksi nykyään romanikielen UNESCOn uhanalainen määritelty kieli.